tää on nyt päällä, hei. Noniin, joten minä, Sweetie Pet Shops ja My Little Pony Pet Shops, eli tuolla. Wow, ongelma internet-yhteydessä, mut ihan sama. Ihan sama. Oota. Noniin, nyt se lähti pois. Niin, että mä teen nyt tätä videota, koska My Little Pony Pet Shops ei tällä hetkellä pysty tekemään videota, koska sillä ei ole editointiohjelmaa. Joten siksi me puhutaan Skypen kautta. Ja tää video oli vaan siitä, että me vaan kerrottiin tää juttu, että sille tulee toi editointiohjelma vasta kun kun se saa sellaisen tai jotain. Tossa on Celestia. Joo, niin. Minä, Celestia. Joo. Okei, joten me puhuttiin vaan sitä, että... No okei, mä hain. Noniin, puhu. En tarkoittanut sinua LTS mikäli, että tarkoitin Lunaa. Ai okei. Noniin, joten me nyt puhumme sillä tavalla tästä, että vasta kun se saa, kun se ostaa tai tekee jotain vastaavaa, tai sitten kun mä menen niille, niin sit mä voin ottaa sitä. Mut kato, kun me tehdään sitten me tehdään sen kanavalle, mä voin tehdä sen kanssa niinku Skype-videoita tälleen. Niin, joo. Ja, Luna! Noniin, joten My Little Pony Pet Shops rakastaa teitä tilaajia tosi paljon, että se oikeesti olisi sika innoissaan siitä, että sillä on niin monta. Hei, se Peppu on tossa. Sori. Noniin, joo. Niin, että Saanko sanoa yhden jutun? No? Ja se My Little Pony Pet Shopin lempihahmo My Little Ponysta on minä. Niin, joten My Little Pony Pet... minä? Joten My Little Pony Pet Shops rakastaa Lunaa, että jos te haluatte tehdä vaikka jotain fanarttia tai jotain vastaavaa, että se varmaan huomaa sen kanavastakin. Mä oon tehnyt ne sille. Mut joo, et ei meillä ollut oikeastaan muuta, että me tehdään täällä siis Skype-videoita vähän lisääkin, et joo, mut ei ollut muuta, et no. Moikka! Sano moikka, Luna!